Huomenta arvoisat katsojat. Huomasin tuossa, että Pohjanmaa kanavalle on tullut 800 tilaajaa täyteen, eli kiitokset kaikille tilaajille, ja 700 tilaajaa tuli täyteen 2.6, että noin 50 tilaajaa kuukaudessa tullut lisää, ja niin näyttökertoja 28. päivässä on ollut 59 000 kertaa, että vajassa kuukaudessa. Ja toi videoiden määrä on tässä 1 089 000, mutta oikea luku on 1 250 000, että mä oon poistanut jonkun verran noita videoita. Mutta tässä nyt akuuteilla videoilla on toi akuuteilla. Kanavalla olevilla videoilla on toi 1 089 200 katsojaa. Ja tosiaan 800 tilaajan raja meni rikki, että tänään huomasin, että näin on tapahtunut. Että eipä tässä muuta, jatketaan samoilla eväillä edelleen.